Nyt on sun kala. Mepsaglia longcasti. Tää on ihan vauraampi kaveri. Tääkin taitaa olla joku säyne. Aika huima sellainen kuitenkin. Mepsaglia longcasti. Oi vitsi. Oi vitsi. Tähän täytyy varmaan ihan punnita. Tää on nimittäin enkat rikki. Oi vitsi, mikä kokoinen kaveri. Huima hemmu. Sitä turpa. ei. Voihan vitsi. No ei siinä. Puntari esi.